No niin, moro kaikki, täällä taas Opart ja tänään pelataan Papers, Pleaseä. Eli pähkinänkuoressa tämä peli on siis tullissa olopeli. Me päästään ihmisiä, en muista mihin, en muista sen paikan nimeä, mutta kuitenkin tullipeli. Joillekin saattaa olla tosi epämielenkiintoinen, mutta sen näkee sitten. Okei. Eli me on pelannut tätä ennen yhden, tässä on tosi monta loppumista, me on pelannut yhden päivällä 23 näköjään, niin me saan jonkun lopun siinä, eli nyt me aloitetaan uusi. Select day to continue. Miten me aloitetaan uuden peli? No. Congratulations. Eli periaatteessa tässä on tosi köyhät ajat menossa. Ja oli semmonen lottojuttu ja voittaja pääsee töihin sinne tulliin. Ja nyt me ollaan se voittaja. Ja myös saadaan asunto. Mulla on mun perhe. Tässä pitää tosiaan omia perheen näitä rahaa huoliakin hoittaa. Jo Arstotska on se paikka, mitä mä nyt huolettaa. Kävellään nyt töihin. Okay. Welcome to your new position at Christian Border Checkpoint. Stamp passport entry visa and return documents to enter and entry is just the door to all foreigners. Eli joka päivä aina niin sopii erilaiset kriteerit, mitä näiden tulli-ihmisten pitää täyttää. Nyt me päästetään vaan Arstotskan citizeneitä, Arstotskan asukkaita pelkästään. Ja sitten kertoo, että mitä ne tarvii, että ne pääsee läpi, nyt tarvii pelkästään passin. Sitten aina lukee täällä, mitä ne tänä päivänä tarvii. Nyt tarvii passia, niiden pitää olla artsoskalaisia. No niin, aloitetaan. Okei. Okay. Tää on ihan oikea sukua. Joo. Mä en ole palannut tätä vähän aikaa, mä en muista, mä en vissi vielä saa semmoista juttuja, jolla mä voin tarkistaa, onko nää niinku kaikki aitoja, mutta tää on harjoittelu, niin tää vaikuttaa ihan kunnolliselle, niin noin. Aina jos sä päästät jonkun, jolla on niinku vääriä tietoja tai jotakin, niin sä saat pienen miinuksen sun palkkaan, tai kaksi varoitusta ja sitten miinuksen palkkaa. Joo. Joo. Näin. Ei mitään. Niin. Ei vittu. Aini myöhemmin saanut päästä muuta kuin arvitoskalaisia. Noniin. Kuitenkin tuli vaan varoitus. Sori, me oon ihan vitu jäässä. Okei, tää ei oo arvitoskalainen, niin me ei päästetä sitä. Emme munna. Noniin. Tääkään ei oo artoskalainen. Ei voida päästä. Tää eka päivä on tosi helppo ja sitten tää tosiaan vaikkei aika paljon. Sun pitää tosi paljon papereita tarkistaa loppujen lopussa. Okay. Tää on artoskalainen. Pääset läpi. Et ole artoskalainen, et pääs läpi. Tosi helppoa tää eka päivä. Sä tuu muuten vissiin nää mun hiirtä. En oo yhtään varma näyttääkö toi mun hiirtä. No. Tää ei oo artoskalainen, ei voi päästä. No herra jumala, kuinka paljon meidän pitää tehdä tätä vielä? Kohta loppupäivä. En tiedä lopuksi viieltä vai kuuelta.
Artoskolainen läpi. Ja Artoskolainen pääset läpi. Nyt lopputyöpäivä. Eli näitä tässä menee kaikki rahaa, säästöt, palkka. No mitä me saatte, sitten pitää maksaa näitä. Ja tässä on meidän perheen kunto tuossa oikealla, jos työtte näe mun hiirtä. Ja näin. Mikä nyt tsekkaamassa, että näettekö te mun hiiren, koska se on aika oleellista tässä, niin odottakaa se hetki. No niin, eli kaikki on kunnossa, joten voimme jatkaa. Niin, November 24. Seuraava päivä. Valit passport, are permitted to enter your inspection hardware, I check all passport. Enter inspection hardware. Joo. Eli nyt me saadaan tämmönen työkalu, jolla me voin niinku mennä. Tällä niinku voin ottaa kaksi kohtaa, vähän niinku tää pilaantumispäivämäärä, eli viimeinen käyttöpäivämäärä, ja sitten katsoa kelloa. Sitten se katsoo, että se on vielä ihan toiminnassa, ja sitten vaan katsotaan, onko nää samannäköisiä, niin kyllä on. Ja tässä on nainen. Ja näin. Mie en näe kyllä tässä nyt mitään määrää. Mietin, onko näillä jotakin tekemistä. Mietin, mikä dob on. Olisiko syntymäpäivä? Joo, eli tuo vaikuttaa aika legitille. Pystytäänkö me päästämään ihmisiä, jotka ei oo... Joo. Kyllä tuo on ihan... Saahan päästä nyt muitakin kuin artsoskalaisia. Expiration date. Onko tää vanhentunut? On. Ja se on vanhentunut tuo passi, joten nyt mä voin kuulustella sitä. Ja nyt se väittää, että se on virhe, mutta ei me voi päästä ihmistä, jolla on vanhentunut passi. Hmm. Joo. Vaikuttaa aivan legitille. Seuraava asiakas. No, tollanen perkele. On kunnossa tuo. Joo. Olet ihan clear. No hyvä helvetti kurmaa ei. On kunnossa. Hienoa. Vieläkin tosi helppoa tää, mutta... Kuitenkin nyt tulee sakot siitä, että päästettiin joku satana massamurhaajaton. Just, jos saatte joku strippiluvi tai bordellin kuitti. Jesso. No sinä olet näköjään ihan hyvässä kasassa. Jatkapa matkasi. Enkä. Ehkä. Nainen Nimunna Samufsiline. Joo. Mitä? Joku kivisaideli. Onpas vaan pieni aita. Ampusia.
Tuohon meni huonosti. Meillä on $5 ylimääräistä. Mä en ymmärrä näitä uutisia näissä periaatteessa mitään hyödyllistä tietoa. Entry for non-citizens is now regulated. All foreigners require a valid entry to get verified information before tapping. Entry visa. Ja nyt tota, kaikille, jotka ei ole Archoskasta, niillä pitää olla tuonne entry ticket. Yleensä ne antaa just ekana asiakkaana sellaisen, että opittaa sen. Ja eli tää ei ole Archoskolla näitä, sillä on tällainen. Päivämäärä on kunnossa ja tässäkin. Hyvä. Loistavaa. Tää tarvii entry tuon ticketin, eli painetaan tuotoja. Ja miten se? Ne vaan pitää ottaa sääntökirja ja teksti on samalla näyttää. Joo. Eipä tässä muut jatka saman malli. Noin. Come to pink vice, ask for ava. Entä jos en? United Federation. Oho, onpas pojalla vähän pilaantunut päivämäärä. Sori. Tulee punaista. Tää on kyllä erittäin mielenkiintoinen peli varmaan katsoa, mutta pikku vikoja. No, pääs kiinni, se hyppäs aidan yli. Säätänä. Miksi eivät kukaan ymmärrä minua? Ja hyvää päivän jatkoa. Se kukka on Artsoskasta, kaikki haluaa nuo satana entry ticketit. Ha, pojalla on tossa pilantunut päivämäärä. Voi voi voi. Mennessä jaksa tarkistan tätä päivämäärää, niin minun kieltä vaan tätä vehettä. Liikaa ajatellu mennä. Muuta. Entry is not guaranteed. Glory to our the greatest country. Mennä sit. Voi Jeesus. Pääs perinne trikairit. Voi Jeesus. Tuo video otti
tulee sitten olemaan tässä tarinassa mukana. Tai siis näette sitten, tai no jos näette. Loistavaa. Ups. Oh, mitä? Ai sillä oli... Mentiin niin vauhilla, että sillä oli väärä sukupuoli. No. Eipä tullut ainakaan vielä rahasakkoa. Sorry. Ei voi. Ei millään voi päästä läpi nyt. Vaikin leskitsen. Se tarvii tuota. She tarvit entry ticketin. Hyvä. Joo, ja sukupuoli oikein. Meidän työpäivä loppuu tämän jälkeen, jes. Oikea sukupuoli, jes, on läpi. Jes. Oi, 10 dollaria ylimääräistä. Tää on oikeastaan aika primusluokkaa, koska lopussa jossain vaiheessa nää rupeaa sairastumaan ja sitten ollaan kyllä ihan rikki rahasta. Eli kansalaisten pitää näyttää ID-kartti. Ja ulkomaalaisten pitää olla entry permit. Ja entry ticketit ei enää toimi. Ja nyt mä voin käyttää tätä, jos ne sanoo jotakin väärää tuota. Tai niinku että sanoo. No, näette sitten. En tiedä kyllä tuleeko sitä vielä käyttö. Tulee. Eli se tulee töihin 1,5 vuodeksi, eli nää on ihan oikein. Sitten jos on jotakin väärää, niin pitää käyttää laitetta tän eteen. Oliko se niinku... Ulkomaalaiset tarvii entry permitin. Katsotaan täältä. Joo, foreigners require entry permit. Tätä näyttää kyllä vähän erilaiselle, mutta pitää tarkistaa nämä kaikki tunnusluvut ja nimet, että ne on ihan oikein. Katonko minä jo? Katon. Joo, ei tässä muuta. Tässä vaiheessa, kun tulee ääni, niin nyt rupeaa tulemaan aika paljon sakkoa meille, koska ei millään pysty näitä nyt huomaamaan kaikki. I immigrate forever. No ihan samat. No ihan samat. No ihan samat. Joo. Ja mitä? Mitä sitten kämpi vaan kai toki ihan omien. No. Hyvä poika. Eikö se mammalli? Ei mitään, paska. Minä just kahankin, että... Entry ticketit ei enää valide. No ihan sama, tää oli vaan varni. Siinä oli jotenkin kaupungissakin paska, mutta... missä mun sääntökirja on tossa?
Tiketti ei käy enää, niin me pitää heittää tää ulos. Mä oon sit kattonut säännöt ensin. Eli tää on kansalainen, joten se tarvitaan ID-kardi. Tuossa on paino on samaa. Kyllä toki lyhyeltä näyttää. Kaikki näyttää samalla. Joo. Miten mikä, onko se tuossa niinku... Tuossa se virhe on niinku... Kaupunki. Autakaa hetki. Ei. ID-kort eli districts. Ei mitään. Altan district. Joo, se on ihan aito district. Joo, tuo joku tyhmä juttu, tai ei opeta tätä. Se pitää ihan itse katsoa, että se kaupunki, missä se asuu on oikein. Ei mitään. No voi jumalauta. Kuusuf, joo, ihan ainut. No niin heti, et kyllä pääse näkemään poikkaas nyt. Sorry. Mie saan sakot, jos mie tota vielä yhden päästä sen läpi. Väärän siis. Tuossa lukki. Sanoiko se, että... Ja tässä on väärä syy. Joo, nyt kyllä tuo ei vähän valehtella. No mitä? No se valehteli. Mitä? Miten se voi tuosta ottaa mulle sakot? Se valehteli. Päin naamaa. Okei, nyt ei ole kyllä hyvä päivä meille. Joo. Tässä on väärät nimet. Pitää ottaa siltä sormen jäljet, että mä saan nähdä, onks tuossa oikein. Toista nimeä. Sori. Ei voi. Käy se ääliks näitä ihmisiä. Mutta mulla on saatu jumalata viime kreditissä, koska siis se palehteli meille. No niin tää ei. No niin. En tiedä, vaikuttaa kyllä aika aidolle, että en nyt tiedä tästä, mutta oi Jeesus. Tää ei kyllä näytä yhtään samalla. Väärät sormenjäljet, jos. Sorry. Et hankkis tämmöstä muodonmuutosta, niin pääsi siitä ehkä läpi. Kaksi päivää, joo. Meillä on loppunut työpäivä.
Kai Jarkka City. En oo ikinä kuullutkaan, mutta toivotaan, että me saan tästä sakkoja. Sit vieläkin täällä. Onhan minä tässä maksaa pöydällä. Joo. Sitähän meikin just ajattelin, että ei tuo kaupunki kuulostaa koville kiitille. $10 sokote, Jeesus. Me voidaan ostaa lämmitystä kympillä. Me säästetään se. Me mietitään tän tähän, että jos te haluatte lisää, niin sanokaa, että tykätkää videosta, niin me kantaa lisää, mutta jos ei, niin mietitään tätä tähän yhteen jaksoon, mutta joo, ei muuta. Tykkäilkää. Kiitos, hei.